sikatervehdys, paljon asiaa eikä vieläkään ole minkäännäköistä juonenkaarta tässä keksitty, niin tämä voi mennä jonkin verran sekavaksi, mutta olin tekemässä videoa Päivi Räsäsestä, miten se oli pressiklubissa silleen ilmaissut mielipiteensä siitä, että kuinka hänen mielipiteensä ovat pyhiä ja niiden loukkaaminen on sitten niin kuin Jumalan pilkkaa ja tälleen näin. Ja se on mun mielestä äärimmäisen mielenkiintoinen kanta jollekin poliitikolle ottaa, joka on julkisessa virassa, koska tällähän keinolla niin kuin Räsänen pystyy ihan minkä tahansa asian, minkä hän haluaa, niin ottamaan vaan silleen, niin kuin, että tämä on nyt pyhää, tätä ei saa kommentoida millään tavalla, niin kuin, se on teidän niin kuin, käsityskyvyn ulkopuolella ja näin. Niin, ei tämä niin kuin, ole demokraattista meininkiä. Ei siis ei niin kuin missään mielessä. Sen takia, niin kuin mä ajattelin, että tämä asia täytyy ehkä ottaa jollain tavalla käsittelyyn, mutta keskeytettiin sitä videoa tehdessä, niin sitten palasin tähän juttuun niin kuin tänään, eikä se ensimmäisen videon teko oli eilen, ja sitten törmäsin tämmöiseen juttuun, semmoisessa kuin Seurakuntalainen, niin sen nettisivuilla, eli Dawkins kehotti pilkkaamaan kristittyjä, eli Dawkins oli myös Reason Rallyssä, voin laittaa siitä itse asiassa annotaation kanssa tuohon noin, että pääsitte katsomaan sen alkuperäisen videon ja mitä Dawkins oli sitten ihan oikeasti mieltä. Ja mitä Dawkins sanoo tässä näin nimenomaan amerikkalaisille kuulijoilleen, oli semmoinen, että pilkatkaa heitä, tehkää heistä naurunalaisia julkisesti ja näin. Ja minkä takia tämä on tärkeää nimenomaan Amerikassa, tällainen lähestymismeininki ja tälleen näin, niin siellä uskonnollisuus on tosi paljon lävistävämpi yhteiskunnassa kuin mitä se on täällä meillä, onneksi. Tai siis huono heille, sanotaanko niin kuin näin, että jos se on hyvä meille, niin se on oikeasti todella huono heille. Ja se, mikä siinä on se ongelma, niin on se, että ihmiset siellä, niin on hirveän vaikea tulla valituksi mihinkään poliittiseen viraan tai mihinkään muuhun, jos ne ei tunnusta jonkinnäköistä uskonnollista niin kuin meininkiä tässä omassa. Ja siinä ollaan nyt niin kuin semmoisessa niin kuin vaiheessa jo menossa, että sulla on ihan selkeitä teokraatteja ajamassa demokraattisen vallanpitäjän niin kuin tittelille itteensä. Ja siinä vaiheessa, kun ne valitsee oikeasti itselleen tarpeeksi teokraattisen presidentin, niin silloin tapahtuu oikeasti kauheita asioita. Esimerkiksi siellä on ollut semmoista juttua, että jotkut on sanonut niin, että opetusministeriö pitäisi sulkea ja opetuksen siirtyä enemmän kirkkojen yhteyteen. Niin kuin, tämä ei kuulosta enää semmoiselta niin kuin sivistysvaltion toiminnalta. Ja jos jenkin haluaa oikeasti tehdä itsestään niin kuin massana jotain banaanitasavaltaa, joka vaan siis silleen, niin kuin palvoo jotain mielikuvitusolentoja, niin on mun puolesta niin kuin aivan täysin vapaita tekemään niin. Ei siinä mitään. Olkoon vaan niin kuin se vapauden ja rohkeuden tyyssä, joka pelkää Jumalaa ja muuta vastaavaa. Niin kuin, ihan niin paljon kuin niitä huvittaa. Mutta siellä on kuitenkin porukkaa, jotka näkee sen, että tämä kehitys ei välttämättä ole kaikkein terveintä kansakunnalle käydä läpi. Ja se, minkä Dawkins halusi tuoda esille, on se, että jos sulla on ihminen, joka oikeasti on sitä mieltä, että maapallo on syntynyt jotain niin kuin 6000 vuotta sitten, ei usko evoluutioteoriaan tai yleensäkään mihinkään, mitä niin kuin tie on tuottanut, niin silloin täytyy oikeasti asettaa kyseenalaiseksi se, että onko se ihminen ihan siis niin kuin mukana tässä maailmassa ja silleen henkisesti kyvykäs toimimaan meidän johtajana. Ja Suomessa tämä niin kuin uskonnollisuuden valopäisyydet tulee esille lähinnä just kaikissa näissä, siis et baareja pitäisi laittaa niin kuin aikaisemmin mukamas kiinni, ja että homoliittoja ei sallita ja tälleen näin, joka on kuitenkin siis niin kuin melko triviaalia toimintaa. Siinä ei niin kuin vielä mennä mitenkään niin kuin älyttömän pitkälle semmoiseen, niin kuin, että se loukkaisi ihmisten niin kuin mitään niin kuin suurempia vapauksia tai tälleen näin. Mutta
silti se ei niinku missään tapauksessa anna niinku tää niinku et niinku sä uskot johonkin, niin ei anna sulle niinku semmoista kaikki käy passia vaan niinku ihan joka asiaan, vaan ne mielipiteet, joita sulla on, niin on silti niinku kaikkien arvosteltavissa, ja ne on silti semmosia, jotka ei niinku missään tapauksessa ole mitään pyhiä. Ja tätä pointtia Dawkins nimenomaan halusi korostaa. Ei niinku, niiltä ihmisiltä, jotka on siellä niinku politiikan yläkentyssä, niiltä pitäisi kysyä, että oot sä nyt ihan tosissas, että sä oot sitä mieltä, että puhuvia käärmeitä on niinku jossain vaiheessa ollut olemassa. Tai että pensaat puhuu, tai pii on tasaluku. Niin, mihin sä siinä kirjassa niin oikeasti uskot? Ja koska kukaan ei voi uskoa sitä koko kirjaa, koska se on oikeasti sisäisten ristiriitojen takia niin mahdotonta, tai sitten ihminen yksinkertaisesti vaan tulee hulluksi. Ja niitä niin sitten taas toisaalta on silleen, niin mielisairaalat väärällään niin niitä ihmisiä, jotka on kristillisen uskon liian tarkan seuraamisen johdosta tulleet hulluksi, koska se kirja ei ole niin semmoinen, että sä pystyt sen omaan loogiseen prosessiin työntämään ilman, että se aiheuttaa jotain semmoisia niin katkoksia jossakin. Niin. Ja tämä, mitä Dawkins kanssa painottaa siinä, on se, että en halveksi uskonnollisia ihmisiä. Halveksin sitä, mitä he edustavat, Dawkins sanoi ja painotti, ettei uskonto ole tabu, josta pitäisi keskustella kohteliaasti. Koska mua alkaa oikeasti tympiä semmoinen niin kuin meininki, että jota itse asiassa yksi näistä niin kuin Dawkins niin säätiön niin kuin ihmistä sanoo, niin on siis se, että et uskovaiset on jotenkin niinku kaapannut tämän moraalikäsitteen itselleen. Ja selittää sitä, että et sillä on jotain tekemistä moraalin kanssa, että mitä ihmiset tekee niiden sukupuolielimillä keskenään. Tai että miten ne käyttää alkoholia tai jotain tällaista näin, että sillä on jotain tekemistä niinku moraalin kanssa. Kun moraali oikeasti on sitä, että miten ihmiset suhtautuu toisiinsa sinne laajemmassa kontekstissa, yhteiskunnallisella tasolla, sitä, että miten pidetään toisistamme huolta ja mihinkä niinku, siis silleen, niinku erinäköiset palvelut keskittyy ja tälleen, tai siis se on sitä käytännön pointtia niinku siinä asiassa. Niin. Se on mennyt niin älyttömäksi, että uskovaiset vahtii kaikkea semmoisia ihan pikkutarkkoja nippeleitä niin kuin yhteiskunnasta, eikä keskity ollenkaan siihen, että mikä se niin kuin suuri kuva on. Ja sitä Dawkins nimenomaan kritisoi. Ihmisten pitää oikeasti tietää, mitä ne niin kuin valitut oikeasti ajattelee käytännön asioista, eikä vaan perustaa niin kuin niiden mielipidettä siitä ihmisestä sille, että se huutaa jotain jumalaa kovempaa kuin ne, jota sen ympärillä on. Joten, niin kuin, kyllä, pilkatkaa heitä ja tehkää heistä naurunalaisia, mutta siis nimenomaan siitä niiden uskosta, niissä ihmisissä itsessään ei ole sinänsä mitään vikaa, ovat vaan vähän mielenvikaisia siis silleen, mutta sekin on vaan niinku sairaus, jolloin ne ihmiset ei välttämättä oikeasti itse pysty tekemään mitään, joten niinku niiden pitäminen huonompina tai parempina sen seurauksena on täysin väärin. Se on se uskontojuttu, johon pitää nyt niinku tässä asiassa kiinnittää huomio, ei se, että niinku kuka sitä kannattaa ja millä tavalla. Joten itse ainakin ajattelin silleen, että voisi lähteä johonkin niin kuin noihin joko kristillisdemokraattien vaalitilaisuuksiin tai sitten semmoiseen niin kuin puolueiden vaalitilaisuuksiin, jossa tietää, että on ihminen, joka oikeasti tunnustaa jumaluskoa, etenkin kreationistista sellaista, koska meillä on ollut myös ministereitä, jotka niin tekee. Ja näille ihmisille oikeasti, tai siis ei niitä ihmisiä tarvitsisi haukkaa, kun vaan täytyy saada niin kuin muut näkemään, että miten niin kuin irrallaan todellisuudesta ne ihmiset on. Ja jos sulla on ihminen, joka on irrallaan todellisuudesta, niin silloin se ei vaan mun mielestä kuulu osaksi poliittista prosessia, joka meillä on. Ja se on niin yksinkertaista. Ei se niin kuin tyyliin Jumalan pyhäksi asettaminen tai mitään tällaista näin, niin anna kenellekään minkäännäköistä etuoikeutta kehenkään muuhun nähden. Tai ainakaan enää pitäisi antaa. Kiitoksia.